Tervehdys kaikille, mä olin pienempään osaan. Tänään on tapahtunut mielenkiintoista. Pääministeri Juha Sipilä vei hallituksen eroanomuksen tasavallan presidentti Sauli Niinistölle ja pääsyy oli tämä sosiaali- ja terveysalan uudistus eli sote-uudistus. Yksi syy oli se, että niin miksi tämä hallituksen esitys kaatui, oli se, että sillä ei ollut enää tarpeeksi äänestäjiä tuolla eduskunnassa, eli sillä oli vähemmän kuin 100 kansanedustajaa sen uudistuksen takana kuin 200 on paikkaa. Sen seurauksena nyt hallitus sitten päätti erota etuajassa. Mediatietojen mukaan päätös oli Juha Sipilän oma, mutta on vähän vaikea kuvitella, että se olisi pelkästään Sipilän, vaan ihan yleisesti tämä nokittelu ja sitten, että tämä koko uudistus pysähtyi näiden viimeisten viikkojen aikana perustuslakivaliokuntaa ja sitten sosiaali- ja terveysvaliokuntaa. No mitä mulla tässä nyt olisi sanottavaa on yleisesti hallituksen työskentelystä? Mun mielestä hallitus on saanut paljon hyviä asioita aikaan, eli hallitus on saanut tämän kilpailukykysopimuksen, minkä kanssa meni vuosi, silloin 2016 keväällä se hyväksyttiin. Sitten on tehty muita pieniä sääntelyuudistuksia, taksiuudistus on tehty, sitten on muun mm. muassa liikennepuolella tehty hyviä uudistuksia ja sitten on tehty hyviä avauksia muutenkin esimerkiksi maanpuolustuksen suunnalla ja tämä kahdenkeskeinen yhteistyö Ruotsin ja yhdysvuotien kanssa on lähentynyt. Tässä näin muutamia juttuja. Mutta noin yleisesti niin suuri kritiikki tälle päivälle tulee siitä, että pitääkö meillä politiikassa olla tätä lehmän Kuuluuko se suomalaiseen yhteiskuntaan? Mä ymmärrän, että jokaisella puolella on joku ideologinen perusta niin kokoomuksella, keskustalla kuin no ehkä tällä tuudella syntyneellä puolella sinisillä. Mutta lähtökohtaisesti niin politiikkaa pitäisi tehdä faktojen eikä sen ideologian pohjalta. Ja jos fakta ja ideologia kohtaa oikein huonosti, niin sitten kyllä se fakta menee viimeistä edelle. Tällä hetkellä tilanne on se, että se sote- ja maakuntauudistus kaatuu sen takia, että Keskusta vaatii sen maakuntahallinnon kytkemistä, mitä ei alun perin edes ollut Puheessa niin puheissa ja tätä uudistusta on tehty 10 vuotta tuloksetta ja käytännössä niin keskusta vaati 18 maakuntaa, mikä olisi ollut Suomen nykyisten maakuntien määrä ja keskusta olisi sillä betonen oman valtansa. No Meikäläisen edustama olisi taas halunnut tämän niin valinnanvapauden, eli ihminen saa itse valita, minne hän menee sairaanhoitoon, eli käveleekö hän yksityiselle vai meneekö hän sinne kunnan terveyskeskukseen. Ja käytännössä niin raha seuraa niin sanotusti asiakasta, eli asiakas olisi sillä niin kuin summalla, mikä hänen käytetään valtiorahoista, niin se olisi mennyt hänen hoitoonsa, oli sitten kyse yksityinen tai julkinen. Mun suurin kritiikki on tässä nyt siinä, että kokoomus on perinteisesti ja historiallisesti ollut tällainen valtionhoitajapuolue. Me ollaan aina oltu sillä kannalla, että niin taloudessa pitää tehdä hyviä päätöksiä, ei saa mennä tällaiseen niin kuin lupauspolitiikkaan ja sellaisen mielikuvitusrahan leikkipolitiikkaan, että luvataan jotakin ja sitten hehkutetaan sitä. Kokoomus on tehnyt tällaista niin lyhytnäköistä, blackjackimäistä niin politiikkaa, että pelataan aina se yksi kierros kerrallaan niin siinä korttipelissä ja sitten katsotaan, että voitetaanko vai hävitäänkö. Eli mun suuri kritiikki on kokoomukselle nyt tämän koko uudistuksen myötä se, että kokoomuksessa olisi pitänyt älytä sanoa ei jo silloin 2015, Juha Sipilälle, koska se oli selkeä uhkaus. Ja Sipilä oli käyttänyt tätä koko hallituskauden aikana nyt tätä korttia, että hän menee aina presidentulon jättää eroanomuksen. Eli tällaista pientä niin yrittäjän entistä niin viippaskonstia Sipilä yrittänyt käyttää. Ja sitten keskustalle taas kritiikkiä siitä, että he haluaa sementoida oman valtansa maakunnissa, koska he tietävät, että ketkä saa sen vallan, sit, jos näihin pieniin paikkakuntiin tulee keskustajohtoiset maakuntavaltuustot, tai näihin siis maakuntiin. Mutta oikeastaan tässä kaikki tältä erää. Hallitus kaatui, vaalit vie viikon päästä, kallupit näytti aikamoisia romahduksia niin sanotusti oikeistopuolueelle eli keskustalle ja kokoomukselle. Meille tulee vasemmistolaisia hallitus sitten vuoden 1979 83 vaalikauden, jolloin hallitus oli aika lailla kansanrintama ja elettiin kylmää sotaa. Eli seuraavan vaalikauden suurimmat orjatappurat tulee olemaan varmastikin verotus, verotus, verotus. Mutta odotetaan mielenkiinnolla ja veden ilolla tätä pääministeri-eropaitosta, koska niin se sote ei olisi mennyt läpi, vaikka se olisi valiokunnasta päässyt suureen saliäänestymiseen. Meikäläinen on Manoli Suuki, ja tämä on Suuki, se on lyhyt osio. Kiitos.